lounas. Hienoa, kun jaksoit. Voi että, kiitoksia. Yes. Ihanaa. Nyt te huutaan. Näyttelijät. Yes. Tämä olo on kuin jossain vuotaa ruokaa. Hmm. Vittet entisen maissa kuin ruokaa hyvää. Hmm. Milloin kävit ja missä kävit? Kontiorannassa. Hmm. Vuonna 2006. Mä kävin 73. Ja helmikuussa 74 tulin pois. Näyttelin sitten, että kesällä menin alokasaikaan ja sitten mä näyttelin Turun kaupunginteatterissa. No melkein joka ilta. Joo. 7 veljestä ja Pekka Töpöhäntä. Kesäkuussa ja näin. Mulla oli todella vaikeaa. Se oli niin se vapauden riisto, mä tunsin sen kyllä. Sitten mä olin jo nykyisen vaimoni kanssa aloin seurustella siellä. Mulla oli sitäkin ikävä niin saamani. Mä muistan just tullut, että kyllä se mun jekkuulle sitä rupee menemään. Pari viikkoa. Niin, anteeksi. Päästäisikö harjoittelemaan? Eli meillä olisi tuolla paikat nyt valmiina. Ne on merkattu Samulin paikat. Ensin niin kuin pidemmällä on hiekkasäkillä merkattu, että mihin Sakari juoksee ja ampuu. Joo. Ja sit kun Sakari tulee kummaa kohtaan.